Tervetuloa uuteen Bravli-videoon. Tosiaan viime Bravli-videosta joku 2 viikkoa aikaa. Mut se johtui äijät siitä, että mä olin Espanjassa. Mulla oli viikon ryyppyputki tossa Espanjassa. Ja tosiaan mä kuvaan nyt tätä videoa torstaina. Ja mä veikkaan, että mä menen huomennakin ryyppää viikonlopuksi. Joten tää video saattaa tulla aika myöhässä. Mut ei hätää, että tän viikonlopun jälkeen mä saan korjattua mun elämää. Videot alkaa tulla taas normaaliin tahtiin. Ja älkää tosiaan missään nimessä ottako musta mallia. Vaikka onhan toi aika helvetin hauskaa. No niin, mutta tosiaan me ollaan saatu uusi Brawler Clansi. Paljon tää maksaa 24 €. Fuck. Äijät, mä en edes tiedä mitä tää Brawler tekee, mutta tää näyttää niin leijalt, niin mun on pakko ostaa tää. Ait, 24 €. Mulla meni legit Espanjaa muuten tonni. Tää joku 1 300 kaikki näihin lentoihin, kaikkeen. Ja näin. Oho, Venä, nyt puhelin käytä väärittäin. Anna mulle Clansi! Yes, let's go! Clansi. Vähän niinku Tom Clansi Rainbow Six Siege, joka on maailman paskin peli. Älkää missään nimessä ikinä pelatko sitä peliä. Silloin joskus, kun mä olin jo 16-vuotias, mä pelasin päivittäin sitä peliä. Mä sanoin, että se tuhosi mun elämä. Se on niin hirveä peli, älkää ikinä aloittako pelaa sitä peliä. Mä en tiedä nyt, mitä mä selitän, mutta päivitetään tää ja täysillä. Joo, venaan näin. Paljon mulla menee rahaa, mä en tiedä paljon mulla oli. Okei, mulla on ihan hyvin vielä. Clansilla on ottelun alussa. Venaan, mitä tää poletit on? Oh, kun mä en tiedä mitä tää tyyppi tekee, tää on vaikea ostaa tää Star Power. Tyrmätessään vastustaja, silleen mä nikin tyrmän vastustaja, mä otan tän. Ja näin, me ollaan valmiit pelaa Clansiin, mä en edes tiedä mitä tää äijä tekee. Mennään pelaa Soul Showdownia. Koska miksei? Mitä näillä on ränkkejä? Nää on botteja, okei, mä tiedän. Mitä tää äijä tekee? Siis Venä, ampuks tää joku yhden luodin? Minkä äijä mä just ostin? Siis tää on joku väkäässen äijä, mitä tää tekee? Okei, toi on itseasiassa ihan hyvä. Okei, minkä äijä mä just ostin? Oh! Okei, mä reellisesti tiedän mitä tää äijä toimii. Toi super oli aika hyvä. Mä tajusin. Älkää sanoko, että mä oon tyhmä. Tää on vähän niinku surkee, että aina kun mä saan niinku ton stage, mun pitää vaan hittaa tyyppejä, niin sit tää ampuu niinku enemmän luoteja. Joo, kyllä mä tajusin. Mitä tää super tekee? Tää ampuu vaan joka... Siis tää ampuu ihan sairas hahmo. Mä haluun saada tää seuraavaan tason ladattu. Venäkö, mun pitää osua vielä kerran. Noni, ampuuks tää nyt 3 luo? Mitä tää ampuu? Siis mikä tää hahmo on reellisesti? Ja näin helppo. Tää on kyllä niin herro hahmo. Tää näyttääkin kyllä niin tyhmältä. Tää näyttää Mr. Krabs. Okei, no mikä siinä? Mä voin käyttää 24 € tähän. Pakkohan täällä nyt on pelaa. Avataan tässä limu. Okei, no niin. Tää on itse asiassa hyvä tää, että täällä on jo ladattu vähän toi tossa peli alussa. Siis se on se Star Power, minkä mä ostin. Okei. Sitten tehdään tälle. Tää on ihan sairas hahmo. Jos teillä on ylimääräiset 24 €, niin ostakaa tää ei. Sit vaan kun me vielä saatais oikeet pelaajia tänne, niin sit natsaa pelaa tällä. Okei, tää on ihan crazy. Kuka tää on? Mut ihan sama, ei tuolla mitään väliä, koska tapan tuon. Sit ammutaan tonne vaan ja helppo. Venä, mitä täällä on? Mitä täällä on legendaarinen Star Drop? Mä oon unohtanut ottaa, niin please sanna jotain hyvää. Mä en saanut kattoo. Okei, että mä pelaan nää bottipelit ilman, että mä kuvaan mitään. Nähdään kohta. No niin, että mä pelasin pari peliä. Ja mä sanoin, että tää on yksi sairaimmista hahmoista tällä hetkellä. Mä reellisesti just ihastuin tähän pikku rapuun. Pitää nyt toivoa, että jo mies rapu. Mut tosiaan, antakaa mä näytön, kun mä kuukkaan tällä jät. Okei, no niin, täällä on oikeet pelaajia. Siis äijät, yksi juttu, mitä mä kyllä kaipaan tässä Suomessa on nää hyttyset. Äsken mä olin ulkon tälleen ihan perus. Sit mua pistää hyttynen ja sit kun se hyttynen oli pistänyt mua, niin koko oikea käsi niinku lamautui. Mä sattuin ihan sikan tähän. Tää on niinku tää tunteeton. Mä en osaa selittää, mutta kyllä te tiedätte mitä mä meinaan. Ei tää kyllä tunteeton, niinku mä äsken sanoin, mutta tähän legit sattuu. Mut niin äijät, Espanjassa ei ole legit yhtään hyttystä. Tää Suomessa on ihan liikaa näitä. Fuck nää hyttyset, meidän pitäis vaan tappaa ne. Ei niistä ole kuitenkaan mitään hyötyä millekään eliökunnalle. Okei, tää on kyllä huonoin mappi tälle ravulle. Tietenkin täällä on just sitä kaivosmappi. Ei mikä kaivos, kun anteeksi luolamäppi. Okei, no niin, nyt on second stage. Ja jos me voidaan sekoittaa tohon kitti. Okei, mä dodgesit, kun kaikki hypit ja kaukana. Ai niin, että on ihan perseessä täällä mun huoneessa tällä hetkellä. Silloin aikaa, kun mä oon ollut Espanjassa, niin mulla on palannut sulake mun huoneesta. Okei, mene pois, mut siis... Oi, mitä sä teet? Niin mulla on palannut sulake mun huoneesta ja mun iskäkään ei oo kotona, niin kukaan ei vaihtanut sitä. Ja en mä osaa vaihtaa tota, ja mä oon nyt pimeässä huoneessa tällä hetkellä. Mut ei mitään, Brawl Stars tuo mulle valo elämä. Yksi hitti enää, no niin ja helppo, nyt me ollaan second stage, nyt ampuu 2 kertaa. Mulla on nuhaa ja kaikkea tällä hetkellä, et mun pitää nyt rajoittaa vähän tuota dokaamista. Veikkaat kaikki on tullut vaan siitä. Äsken mä syytin jotain hyttysiä, en mä veikkaa, että hyttysillä on mitään tekemistä. Mä näytän äijät teille pelauksia, kattokaa tää. Kattokaa tää, lisää ihmisiä, missä ei oo missään. Oi, predictattu, ja me ollaan 3 stages. Nyt me ollaan ihan sekas ja me ollaan ihan sikanopeita ensinnäkin. Kelatkaa, kun olisi vielä se puska juttu, että puskas nopeampia. Mitä sä teet? Meessä sinne stormiin. Mä en edes halua katsoa tota eukissa selvästi. Noin, helppo. Apina, mitä sä apina teet? Mun ei niinku edes tarvii ampua lähellekään näitä tyyppejä, mä vaan osun jokaisen. Oh no.
Oh no, nyt ihan sikaluo. Tää on ihan sikasairasahma, että mä nostan tää rank 30. Mä oon eka Suomessa, joka saa tää rank 30. Mä oon ennen snipuksia, mä oon ennen pranu. Mä en edes tiedä omistaako sitä koko hahmoa. Mä saan ennen niitä tää rank 30. Oh shit! Täällä latautuu kyllä niin hitaasti nää luodit. Oh no. Oh! Oi. Ja stormi tulee. Oh, mitä toi on näkymät? Okei, no tehdään vaan tälleen, eikä me osuta siihen. Miten me ei osuttu siihen? Oh no, mä kissa pois. Täällä on jostain syystä ihan sikan kittejä täällä matalissa pokaaleissa. Ja mä en rehellisesti tykkään noista kiteistä. Mä alkanut vihaa kissoja oikeassa elämässä. Oh no. Ei mitään hätä. Ui! Ja nyt se lähti tonne se ihmeenä. Okei, venää. Miten jos mä voin... Nää ei kyllä kimpoile seiniä pitkin. Ammutaan vähän tuohon. Läpäällä tälleen vaan. Okei, tää dog, tää on niin perseestä. Siis, miksi tää kit tulee mun kimppu? Miksi toi kit? Käydään heittää yksi ränkki, niin mä en näytä mitä laitetaan Cleansille solmu. Venä, sanoinko mä Cleans? Anteeks, Cleansi? Mä sanoin, jos vihu bännää Cleansin multa. Eikö venä? Tätä rämäpää, okei, fuck tää. Supercell, te laitoitte mut maksaa 25€, että annais mun pelaa Cleansille. Tosta hyvästä mä bännää hänkin. Antakaa mun pelaa Cleansiin, mulla on toi ihan. Läpä, mä pelaan Sandy. Ei Sandy vieti. Kenet me voitais ottaa? Ai tää Jesse. Niinku Walter White aina sanoo. Vihut vaihtaa Sandy paikkaa. Kattokaa. Joo mä sanoin. Tuo on niin perseestä kun jengi pelaa stäkeissä tätä peliä. Tietääks ne pelaa kavereiden kanssa. Sit ne voi tolleen taktisoida. Et joo ota se Sandy ja sit vaihdetaan tossa lopussa paikkaa. Niin meillä on parempi Sandy. Tosta hyvässä me nyt tuhotaan näiden tiimi. Nää luulee olemassa tai hyvin. Come on tiimi. Jengi ei anna mun pelaa Cleansiin, mutta tapaa Proki. Ja helppo. Oi. Ja siitä helppo. Ja helppo, meitsi snaippaa. Ja helppo. Ja, oi helppo. Okei, mä sanoin, että tää peli me kyllä hävittiin, koska noilla on Sandy. Anel alkoi tää countdown. 2000. Jos mulla olisi kaksi tiimiläistä, jotka olisi yhtä hyviä kuin minä, niin me oltaisiin pro-liigueessa. Mitä sä raivoat siinä? Sä oot... Okei, noin come on Joker. Batmanin oppaa tuho tuolla kaikki. Helppo. Come on tiimi, tehkää jotain. Ei, Sandy sai jo Me hävittiin tääkin. Tiimi, te ette voi koko ajan kuolla. Mä missä sitä voi. Mikä? Teit syys pelejä. Katsotaan kummalla paremmat statsit tän pelin jälkeen. Älä enää ikin tee mulle pelejä, mutta älä enää... Ei mulle se ollut niin hyvä, että eiku aas on tää yksi tuttu, joka ei saanut mitään aikaa. Joo, siihen loppui kyllä tää video. Noi statsit riitti mulle. Kiitos kun katsoit tätä videon. Nähdään seuraavassa videossa.